Päivä Robloxin köyhän pelaajan elämässä, joka yrittää ansaita Robuxia. Heräsin Bloxburgissa ja minulla oli tasan $7. Ei 7,000, ei 700. 7. Juuri tarpeeksi ostaa mehupurkki tai toipua henkisesti elämäntilanteestani. Köyhänä oleminen Robloxissa tuntuu aina pahemmalta. Kaikilla muilla on kartanoita, Lamborghineja, neonlemmikkejä, liekkianimaatioita ja minulla on pyörä. Ruosteinen pyörä, yhdellä kitisevällä renkaalla, joten päätin, tänään ansaitsen Robuxia. Tai ainakin tarpeeksi rahaa Bloxburgissa, etten näyttäisi siltä kuin olisin luotu peliin 5 minuuttia sitten. Ensimmäinen virheeni oli mennä töihin pizzapaikkaan. Luulin sen olevan helppoa toimita pizzoja ja saa rahaa piece of cake, mutta en osaa ajaa Robloxissa pelastaakseni henkeni. Ajoin päin puuta, sitten postilaatikkoa. Sitten jollain tavalla mereen. Pizza kastui. Sain potkut. 0 tähteä. Seuraavaksi yritin olla kassalla ruokakaupassa. Kesti 3 minuuttia ennen kuin joku huusi chatissa, että skannasin banaanit liian hitaasti. Toinen huusi, koska annoin heille väärän värisen ostoskassin. En edes tiennyt, että kasseilla on värejä. Sen jälkeen kokeilin siivojan hommia. Moppasin 5 läikkää ja sain $14. 14. Saisin enemmän rahaa hengittämällä ilmaa. Joten tein sen, mitä jokainen epätoivoinen Roblox-pelaaja tekee. Lähdin Bloxburgista ja menin grindaamaan. Kokeilin jokaista peliä, minkä muistin. Tower of Heckissä putosin niin monta kertaa, että avatarini olisi ansainnut henkistä korvausta. Brookhavenissa joku adoptoi minut, mutta vaati minua maksamaan vuokraa. Pet Simulatorissa klikkasin niin paljon, että sormeni huusivat apua. Murder Mysteryssä selvisin 10 sekuntia. 10. Yksi sarvishaalainen tyyppi puukotti minut. 3 tunnin kärsimyksen jälkeen minulla ei vieläkään ollut Robuxia. Bloxburg-rahani olivat juuri yli 100. Sieluni oli uupunut. Jopa avatarini näytti masentuneelta. Istuin pizzapaikan parkkipaikalla ja tuijotin digitaalisia auringonlaskuja kuin halpatuotetun elokuvan päähenkilö. Sitten joku tuli luokseni. Hänellä oli siistit siivet, kimallustehosteet, kaikki mitä en voinut ikinä ostaa. Odotin, että hän flexaisi ja lähtisi pois, mutta hän istui viereen ja kirjoitti. Näytät väsyneeltä. Onko kaikki ok? Sanoin, että olin tehnyt töitä koko päivän enkä silti saanut mitään aikaan. Miten ihmiset edes rikastuvat tässä pelissä? Kuulosti varmasti dramaattiselta, mutta hän ei nauranut. Sen sijaan hän sanoi, apua. Haluatko apua? Luulin, että se olisi huijaus, että hän pyytäisi salasanaa tai jotain. Mutta ei. Hän vain käski seurata. Hän vei minut kaivoksiin, paikkaan sitä, jonka olin unohtanut täysin. Ja näytti, miten kaivaminen tuottaa paljon enemmän rahaa, jos jaksaa tehdä sitä kunnolla. Hän antoi vinkkejä, näytti oikoreittejä ja auttoi löytämään harvinaisia malmeja. Tunnissa ansaitsin enemmän kuin koko päivänä. Kun pidimme tauon, kiitin häntä. Hän sanoi muistavansa, millaista oli olla köyhä ja että joku auttoi häntä kerran, joten hän auttaa nyt muita. Ennen kuin hän lähti serveriltä, hän jätti oveni eteen pienen rahalahjoituksen. Ei mitään liikaa, ei mitään outoa, juuri sen verran, että pääsin alkuun. Hän ei jäänyt odottamaan kiitoksia tai kaveripyyntöjä. Hän vain pilkutti, sanoi pidä huolta ja katosi kuin Robloxin suojelusenkeli. Kun myöhemmin katsoin tiliäni, huomasin, etten ollut rikas. En todellakaan. Mutta minulla oli tarpeeksi aloittaa ensimmäinen oikea taloni. Tarpeeksi, etten tuntisi toivottomuutta. Tarpeeksi, että huominen tuntui mahdolliselta. Ja oudolla tavalla se tuntui arvokkaammalta kuin Robux koskaan. Koska joskus pelissä täynnä kaos, suurin rikkaus on se, että joku auttaa sinua, vaikka ei olisi pakko.